No niin, eli Translytical Task Flows, ja lähdetään siitä liikkeelle, otetaan yhteys tänne on Fabric SQL kantaan. Näkyykö nuo pop-upit muuten, kun mä oon jakanut tuon Power BI:n ikkunan tuosta? Navigaattori näkyy. Mahtava. Navigaattorin pitääkin juuri näkyä, niin sitten näette nämä kaikki välivaiheet. Otetaan täältä yksi taulu, riittää meille, ja Direct Query -moodissa pyöritetään tämä demo läpi. Noin. Hyvä. Eli nyt meillä on se ensimmäinen taulu tuossa, ja päästään tekemään raporttia. Otetaan toikin, koska on product ID, niin ei lasketa niitä yhteen. Vedetäänpä tähän raportille nyt näkyville, mitä meillä oli. On tullut tuotteen ID, tuotteen nimi, kuvaus, sitten on käyttäjätunnus, eli kuka sen kyseisen rivin on sinne lisännyt tai viimeksi muokannut, ja sitten päivitysajankohta, kellonaika. Ja aletaan, että noi näkyy sinne ruudunjaa yli tarpeeksi hyviä, ei tarvitse lisätä mitään fonttia tai muuta. Eli näitä rivejä halutaan lähteä muokkaamaan, ja voidaan käyttää siihen sitten tehdään sekaksen nappi. Eli jotta me voidaan kutsua tuolta user data functionia, ja laitetaan tänne yksi nappi raportille, joka sen API-kutsun tekee. Noin tuolta action päälle, ja täällä mulla on, mä näytän tämän funktion kyllä sitten myöskin lopuksi, että mitä siellä koodissa lukee, niin sekään ei jää peittoon. Eli täältä otetaan ensiksi merge product by product name -niminen funktio, ja olen kirjoittanut sen sillä tavalla, että se ottaa sisäänsä kaksi stringi-tietotyyppistä parametria, eli tuotteen nimi ja tuotteen kuvaus. Niitä me halutaan tässä muokata, eli tuossa meidän nyt näkyvässä listassa, niin name ja description on ne sarakkeet, mitä me halutaan sitten muokkailla. No, mihin me tarvitaan sitten jotain, millä me niitä muokataan, mutta laitetaan tätä eka vähän niin kuin napin näköiseksi. Laitetaan siihen joku teksti, noin, oletusarvoinen teksti, mitä siinä lukee. Sitten täällä on muutama muukin hyödyllinen valinta, eli loading, mä tykkään tätä muokata, eli silloin kun sä oikeasti painat sitä nappia ja se tekee sen kutsun sinne funktioon, niin vaihtuu sitten täksi tekstiksi tuossa napissa. Ja sitten disabled myöskin, koska tuo nappihan tuossa nyt on harmaa sen takia, että sitä ei pysty painamaan, ja laitetaan siihen jotain vielä, mikä niin kuin korostaa sitä, että ei sinä et voi painaa sitä. Meillä ei ole sitä tarvittavaa lähtödataa, eli tuotteen nimeä tai kuvausta. Ne ei tarvitse saada syötettyä jotenkin, jotta saadaan muokattua tai lisättyä rivejä. Niin otetaan täältä sitä varten toi teksti sliceri tuohon noin, ja sillä slicerille sitten joku nimi, eli tämä on nyt sitten tuotteen nimi, voidaan syöttää tuohon kenttään, ja otetaan siitä sitten copy-pastella kopio, ja tähän alempaan me syötetään sitten tuotteen kuvaus. Noin. Ja sitten meidän pitää jotenkin kertoa, että noista kentistä me halutaan ne tekstit tänne. Niin otetaan täältä actions ja nyt tänne product name, niin tänne voidaan ottaa, että otetaan se tuosta tuotteen nimi ja sitten vastaavalla tavalla tuonne tuotteen kuvaus. Noin. Mahtavaa. Nappi on edelleen harmaa, koska nuo kentät on tyhjiä. Ja nyt jos me halutaan muokata näitä tietoja jotenkin, niin laitetaan tänne vaikka, että
Muutetaan vaikka tuo lippalakki nyt tuolta sitten siniseksi. Noin. Ja nyt kun hyppään tuosta toisestakin kentästä pois, niin nyt tämä nappi vaihtaa kivasti väriä ja tuohon tulee tuo send-teksti. Eli niin kuin tuossa tällä hetkellä lukee, niin kontrollipohjaa ja sitten pystyy painamaan tuohon nappiin. Niin nyt se lähettää sitten sen API-kutsun siellä ja refreshi kertoo, että päivitetään luvut raportille ja nyt täällä on muuttunut toi. Näette tuosta timestampistakin, että muutos meni juuri läpi, eli toi ihan UTC-aikaa, niin siihen lisätään 3 tuntia, niin sitten ollaan Suomen ajassa. Eli tolleen voidaan lisätä, voidaan kokonaan uusia tietoja syöttää myöskin laitetaan vaikka villapaita ja valkoista väriä meille jo laitetaan valkoinen tonne noin ja uudestaan submit, niin omaatte tonne se osasi uutena rivinä nyt sitten lisätä myöskin sen. Eli täällä saadaan niin kuin tällainen perustoiminnallisuus toteutettua. No, pitääkö meillä nyt sitten olla nämä kaikki tiedot? Voinko mä jotenkin esimerkiksi klikata tähän raportille ja sitä kautta valita, että mitä riviä mä pystyn päivittämään, vai pitääkö minun nämä kaikki kentät syöttää, niin kyllä voitte tehdä sellaisen. Eli täältä, jos teette vaikkapa uuden measurein, niin niitä voi syöttää tuonne. Eli laitetaan tänne, että valittu tuote, noin, ja sitten mä käytän tässä nyt niin kuin, selected value, ja otetaan tuosta toi nimi, koska sen perusteella tämä raportti nyt sitten tuolla, tai tuo funktio tuolla taustalla päivittää sitä kyseistä tietoa. Eli se matchasi, kun mä tuossa äsken päivitin tämän, niin nimenomaan sillä tiedolla, että se oli lippalakki, niin sitten se osasi päivittää tämän rivin siniseksi. Näin. Niin, tehdään tuollainen funktio, ja sitten vaihdetaan nyt käyttämään sitten tämä meidän nappula sitä, eli tuotteen nimi, niin täällä on tämä conditional formatting, painetaan sitä ja valitaan täältä toi valittu tuote. Näin. Ja nythän tämä meni tietty takaisin harmaaksi, koska mitä ei ole valittuna, taas toikin tuosta pois, koska sitähän me ei käytetä enää. Jos toi valittu tuote, tai siis toi selected value ei ole tuttu, niin raataa se tuohon noin. Niin nyt se näyttää tuossa koko ajan meillä sitten, että mitä mä oon valinnut tästä taulukosta. Eli jos mä klikkaan tähän nyt riville 5, niin se näyttää huppari. Jos mä klikkaan tuohon tuotetta 7, niin villapaita. Niin nyt se osaa päivittää sitten tuolla valinnalla sen kyseisen rivin tiedot myös. Eli jos me päivitetään nyt noin housut tuosta menkää valkoiseksi kanssa, niin ei muuta kuin painetaan tuosta send jälleen kerran, niin se päivittyy tuolta upeasti. Deep Dive Dayssä kyseltiin, että okei, nyt sä käytät tuotteen nimeä, voit sä käyttää jotain muuta, totta kai. Mä teen tuonne useamman funktion, ja mehän voitaisiin vaihtaa tämä sillä tavalla, että käytetään sellaista funktiota, joka toimii nimenomaan tuote-ID:n perusteella. Eli mulla on täällä Update Products by Product ID List-niminen funktio myöskin olemassa, niin käytetäänpä sitä, koska se tekee tuon sama oma tuote-ID:n perusteella, ja samalla voidaan demota täältä joku toinen sliceri, vaikkapa toi list sliceri tuosta otetaan, ja koska me tuotte-ID:tä haluttiin käytellä tässä, niin otetaan toi tuote-ID tuosta tähän kenttään. Noin, niin. Hyvä. Nyt meillä näkyy tuote-ID tuossa. Eli jos mä täältä valitsen vaikka
vaikka 4 tai 5, niin sitten näyttää ne rivit tai mitkä tahansa valinnat mä nyt sitten otakin, niin ne rivit tuolta. Ja sitten kun me vaihdettiin tuo funktio, niin meidän pitää tietysti myös kertoa, että mistä tuo tuote ID otetaan, niin otetaan se tuosta meillä tuon kyseisen slicerin nimi on product ID, niin mä vaihdan sen product ID:ksi sitten tässä. Niin nyt me voidaan sitten päivittää esimerkiksi vaikkapa noita 3 riviä, mitkä tuossa näkyy, niin jos me halutaan veivata niille kaikille sama tieto, eli päivitään sinne nyt kuvaukseksi vaikka, että noi olisi kaikki 3 tuotetta oransseja, niin noin, laitetaan tuosta läpittä. Hyvä. Nyt ne on päivitetty oransseiksi kivasti. Eli tämä toimii tosi mahtavasti. Sä voit itse syöttää sitä tietoa ja sä voit käyttää myös sitä dataa tuosta, mitä sulla on raportin taustalla, tai yhdistelmää näistä sitten, kun päivittelet. Ja sitten viimeinen juttu, niin tallennetaan tämä vaikkapa näistä flows, joka on versio 5 nyt, niin tallennetaan tuolla nimellä, että saadaan julkaistua. Tämä vielä viimeinen juttu tuolta, eli tähän työtilaan vaikkapa voidaan heitellä se raportti. Näin. Mahtavaa. Ja minäpä jaan tuosta tuon toisen ikkunan. Pieni hetki, mä otan siihen samalla tuon raportin auki. Näin. Jaetaan tuosta ja jaetaan tämä ikkuna tässä. Mahtavaa, nyt pitäisi näkyä Chrome sinne. Ja mä oon täällä kirjautunut nyt eri käyttäjällä. Eli minulla on tällainen Ulla Nordman tunnus kanssa, mitä mä käyttelen just tämän tyyppisissä demoissa, kun halutaan nähdä, että miten tämä toimii eri käyttäjillä. Eli tuossahan mä koko ajan tein hommia omalla tunnuksellani, mutta mitäs jos joku toinen päivittää täällä jotain tietoa, päivitetään nyt vaikka tuote 3 tuolta Nokia 5110 Uulan tunnarilla noin, niin näette, että tuonne käyttäjätunnus ihan oikein vaihtui sen osalta. Niin mitäs tässä nyt tapahtui? Mennään katsoa sitä funktioa. Se on tuolla työtilassa. Ja katsotaan ensiksi vaikka tämä merge product by name, jota me käytettiin tuossa ihan aluksi, niin täällä on nyt parametrina UDF, eli User Data Function Context, jota mä käytän sitten heti itse asiassa tuossa tämän funktion ekalla rivillä. Sillä saa kiinni sen, että kuka sitä funktioa oikeasti kutsuu, ja sen mä laitan sitten sisään tuossa SQL-kyselyssä, kun mä päivitän, että kuka se käyttäjä oli. Eli funktioita, kun tuossa Powerbaseista kutsuu sitä, niin sitä ajetaan sen kyseisen käyttäjän omalla tunnuksella. Eli kyllä tässä mun esimerkissä niin tämä Olla Nordman tarvitsee execute-oikeudet tähän kyseiseen funktioon, jotta se pystyy nappia siinä raportilla painamaan. Jos niitä oikeuksia ei ole, niin raportti sinänsä renderöityy ihan ok, visualisointi näkyy, tai kaikki visualisoinnit näkyy, se nappikin on siinä, mutta sitten kun sitä nappia painaa, niin mitään ei tapahdu, jos ei ole execute-oikeuksia. Ja sitten mulla on tässä merge-komento sitä varten, että jos se on uusi tuote, niin sitten, niin kuin tuossa äsken tuossa demossa nähtiin, niin se lisättiin. Eli mä matchaan tässä nyt tuolla
nimen perusteella sitten sitä, ja jos sellaista nimeä ei ole vielä, niin sitten me päivitän sen tuotteen kuvauksen, sitten sen käyttäjätunnuksen tietysti, joka tämän päivityksen ajo, ja sitten suoraan SQL:stä getDate-funktiolla, niin liipasen sinne se aikaleima, että milloin sitä riviä muokattiin. Ja sitten vastaavalla tavalla, niin tuolla on insert-komento, jos sellaista tuotetta ei vielä ollut olemassa. Ja nämä kysymysmerkit, mitä tässä on nyt yhteensä 1, 2, 3 ja 4 kappaletta, niin mennäpä tänne olennaiseen osaan. Nyt kun mulla on tästä cursor execute, mihin mä annan ensimmäisenä parametrina tuon SQL, mikä tuossa on ja missä on ne kysymysmerkit sisällä, niin sitten samassa järjestyksessä, kuin missä mulla oli ne kysymysmerkit, niin sitten mä annan tässä ne parametrit, että millä mä haluan nyt sitten dynaamisesti tuossa kyselyssä täyttää ne kohdat. Ja sitten mulla on vielä row count, joka palauttaa, että montako riviä muutettiin, niin että mä saan sen tuonne logitukseen itselleni ylös. Ja sitten jos ihmettelitte tuossa, tai katsoitte sitä tulostetta, että aina kun mä painoin send ja sieltä tuli se vastaus, päivitys OK, niin tämä oli sitten se tieto, mitä se siihen ruudulle heitti. Eli käyttäjätunnus, ja sitten mä palautin kanssa itselleni ongelman selvitystä varten tuo invocation ID:n tälle funktiolle. Sen ajo kerralle. Niin tällä tavalla se toimi tuo ensimmäinen esimerkki. Ja mennään vielä siihen toiseen funktioon, minkä mä kävin läpi, se oli, mistä se lähtee tuossa. Eli tässähän me päivitettiin useampaa tuotetta kerralla tällä niin kuin tuote-ID:llä. Niin tämä ottaa sisäänsä sitten integer-tyyppisen listan, koska ne tuote-ID tuossa raportilla on mulla kokonaislukuja, niin tuolla tavalla ne voi sitten useamman niistä passata sisään. Ja sitten mä vaan konkatenoin ne ja pilkulla erottelen ja heitän tuonne kyselyyn sisään. Ja tässä vaiheessa Vesa sanoo Fabric Deep Dive Dayssä, että muistakaa sitten disclaimerin, että nämä Oskari ja Vesan koodit on tällaisia demokoodeja, että hoitakaa itse sitten tuotantoympäristössänne kunnolla, että miten käsittelette sitten sellaiset tilanteet, että käyttäjä ei ihan syötäkään sinne niitä haluttuja ja odotettuja syötteitä, eli rakennatte tietoturvallisemman ratkaisun. Mutta tällä mä päivitän käytännössä sitten noin useamman tuote-ID:n halutusti niin kerralla. Ja muutenhan tässä on sama logiikka kuin tuossa äskeisessä. Eli niin kun yhden rivin lisääminen, muokkaaminen onnistuu ja samoin useammalle riville onnistuu sama juttu myöskin. Hyvä, 20 yli. Tämän halusin näyttää tänään.